Sylkitään! Noniin, kello on vähän päälle 7 ja se olisi suuntana Sappee, Bike Festit ja MTB Rallyn Crank Up Cupin DH-osakilpailu. Tervetuloa erittäin tuuliseen Sappeen Bike Parkkiin. Täällä on Bike Festit tänä viikonloppuna ja tänään ajetaan MTB Rallyn Crank Up alamäkipyöräkisat. Kello on vasta vähän päälle 9. Hissit ei ole auki vielä, mutta rataan tutustumista olisi edessä. Joo, mä jotenkin ajattelin, että kun toi sisäpuolen ryskäys linjattiin pois, niin taas tosi lepposa, mutta turns out ei tää nyt varsinaisesti ole tosi lepposa tälleen niinku märkänä ja liukkaana. Edellisenä iltana olin tyytyväisenä miettinyt, että kiva päästä ajamaan kisat tutulla radalla. Ratakävelyllä tuli kuitenkin nopeasti selväksi, että kilpailureitti oli siimoitettu kulkemaan monessa kohtaa aivan eri tavalla kuin itselleni tuttu maajoukkueen rata. Uusi versio tarjoili pehmeää irtohiekkaa, juurakkoa, kivikkoa ja isoita sileitä kallioita. Ja kaikki näistä olivat liukkaita edellisen yön sateiden jäljiltä. Saaks tosta niinku vedettyä tähän rännin ulkopuolelle? Mä voin näyttää tosta ylös, olisin tosta ja sitten vaan. Ottaa gripeistä vaan täysinkin, antaa se pään sisällä olevan pelokkaan arvaa ohjata minne menee. Nyt se. Puolta. Vähän kiva katsotaan alas, alhaalta, ei vaan ylhäältä alas. Joo. Tulee tuohon perviin, kääntyy siinä. Ja sitten suoraan ränni. Ja sit tossa kun on toi, missä vähän punaista. Niin. Siinä lähtee kääntää. Sisäpuolelta. Noitten kahden kiven väliin tuolla. Niin just, sisäpuolelta. Tosta, missä on tollanen. Mä mietin sitä, että olisi hypännyt tälle tasaiselle, mutta siitä tulee tosi terävä sit tuolta alhaa. Ei sitä saa. Varsinkaan eilen kaikki vauhdit. Sellaista. Sitten ensimmäinen rauhallinen rullaus kisaradalle Hi-Fi Bikes tallikaverini Ellan perässä. Jop. Wow. Mä menen vielä vähän sellaista niinku matkaa. Viikaat mahikset mennä, eiks niin vai miten se meni? Mutta äläpä sitten aja päällä. En aja päällä. Edessäni ajaa Saga. Viime vuoden kisoissa olimme useasti saman sekunnin sisällä maalissa. Nyt vuotta myöhemmin oli Saga jo sekuntitolkulla nopeampi.
kisalaukki. Kova. Sappee Bikefest oli tuonut paikalle yli 500 kuskia ja melkein 100 kilpailijaa. Se tarkoitti pitkiä hissijonoja ja sitä, että harjoituksiin varatusta ajasta suurin osa kului jonoissa. Tuntui, että vain muutaman radan läpi hapuilun jälkeen oli aika hakea ajanottolastu ranteeseen ja lähteä suorittamaan aika-ajoa. Hello. No, oli se naksun hankalampi kuin oli tavallaan odotti, kun ajatteli, että tuttu rata. Ei oo tuttu rata. Mun piti tehdä vähän Joo, ihan loistava, ei siinä mitään. Voisin laittaa, kun aivan mennyt porttia Niinku aika-ajot. Ettei saa mitään vauhtia tuu ketään. Vaan kun oot valmis, niin voit lähteä nyt, kun ei oo ruuhkaa. Olin ensimmäistä kertaa DH-kisoissa lukkopolkimilla. Jos kuuntelette tarkkaan, kuulette kohta, kun bermiin törmätessäni molemmat lukot aukeavat. Näin. Hetken hapuilun jälkeen sain molemmat lukot takaisin paikalleen ja meno sai jatkua. Radan haastavin kohta oli varmastikin pitkän juurakko-kivikkoryskäyksen lopusta löytyvä liukas kalliokäännös oikealle. 10 kuskit kävivät tutkimassa maaperää siellä konttaamalla. Noniin, 2 ei niin nappiin mennyttä aika-ajoa hoidettu. Sitten vähän ruokaa napaa, lisää hississä jonottamista ja kisalaskut. Sitten se kisalasku. Tää niinku F-Pöydä oli faktaa. Tää on aika verkkasta meikäläisenä tänään. Poljää! Kovempaa! Yes. Oh my god. No niin. Siinä kaikki tästä tankit tällä kertaa. No niin. Se olisi toinen päivän kisalasku laskettu. Tämä on kyllä aina yhtä hämmentävää, että sitä voi pitkän kisapäivän aikana valitella vaivojansa ja pitkiä odotuksia ja miettiä, että miksi mä teen tätä. Tää on aika pelottavaa paikotelle ja
raskasta paikotellen ja mitä kaikkea. Ja sitten muutaman kauniin minuutin sen onnistuneen kisalaskun jälkeen tietää tasatarkkaan, miksi tätä tekee ja miksi näitä tämän tyyppisiä riskejä tässä lajissa ottaa. Tuloksia. Ahaha. Eikö nyt 16.45 alkanut? Joo. 101. 101. Noniin. Hyvä. Näin. Noniin, pitkän kisapäivän jälkeen kamat pakattu ja suunta kohti kotia. Tuloksetkin tuli. Meikäläinen parasi sekunnilla aika-ajoista ja pää tulee 6.16 kisaajasta Masters-kategoriassa, mihin mä oon tosi tyytyväinen. Kiitos kun katsoit tänne asti. Pistä vielä peukkoa videolle. Jos sua kiinnostaa nämä kisavideot, niin mä oon kerännyt ne tohon ylempään playlistiin. Eli siitä klikkaamalla pääsee katsoa putkeen kaikkia kisajaksoja. Ja tosta alemmasta linkistä pääset videoon, josta algoritmi on sitä mieltä, että se on just sulle.